Vanha tyttökoulu seisoi yksinään jäätyneen järven rannalla, kaukana siitä missä pohjoisen harvat tiet vielä kantoivat valoa. Talvi oli paksu ja raskas, ja aurinko nousi vain lyhyeksi hetkeksi, kuin katuen sitä, että oli unohtanut tämän paikan kokonaan. Koulun laudoissa oli syviä halkeamia, ja ikkunat katsoivat järvelle kuin silmät, jotka eivät enää uskoneet kevääseen. Tämä talo oli nähnyt enemmän kuin sen nykyiset omistajat halusivat muistaa, ja enemmän kuin sen tulevat vierailijat osasivat peätä. Hei kaikki ja tervetuloa tämän illan tarinan pariin. Olen täällä hylätyn tyttökoulun ullakolla pohjoisessa kylässä, jonka nimeä ei enää mainita yhdessäkään oppaassa. Kanava, jota katsotte, on lyhyet kummitustarinat, ja tänään en vain kerro tarinaa, vaan luen sen suoraan menneisyydestä. Kävelin hetki sitten läpi pölyn ja hämähäkin seittien ja löysin vanhan metallirasian, joka oli piilotettu kattoparrujen väliin. Rasiasta löytyi nahkakantinen päiväkirja, muutamia kellastuneita kirjeitä ja taskukello, jonka viisarit pysähtyivät aikaan 15:17. Koulun purkutyöt alkavat pian, joten jos tällä talolla on vielä jotakin sanottavaa, sen on puhuttava nyt. Luen teille ääneen juuri niin kuin teksti on kirjoitettu, en lisää eikä poista sanaakaan. Nainen, joka puhui kameraan, oli Sara, ja hänen äänensä oli rauhallinen, vaikka hänen sormensa puristivat päiväkirjan reunoja hieman liian tiukasti. Hän oli tottunut kauhutarinoihin, rikosjuttuihin ja pimeisiin paikkoihin, mutta tässä talossa oli jotakin, mikä tarttui hengitykseen kiinni. Sara asetti taskukellon pöydälle mikrofonin viereen, niin että sen naarmuntunut pinta näkyi selvästi kameralle. Kello oli kylmä ja raskas, melkein jäinen, vaikka ullakolla oli kuuma hengityksen ja lamppujen vuoksi. Aloitetaan ensimmäisestä sivusta. Päiväkirjan kansilehdelle on kirjoitettu nimiä Elina Korhonen ja vuosi 1887. Sara avasi kirjan, ja vanha musta levitti ympärilleen nieltua metallista hajua kuin verta, joka oli joskus kuivunut paperille. Kun hän alkoi lukea, hänen äänensä ja kirjan sanat veivät kuulijan toiseen aikaan jolloin talo ei ollut vielä hylätty. Samana talvena järvi oli jäätynyt paksuun, sinertävään jäähän ja nuori opettaja matkasi kohti rantaan rakennettua koulua rein kyydissä. Heidän jalakset kirskuivat lumessa ja hevonen puhalsi höyryävää ilmaa, joka katosi pimeyteen heti kun se syntyi. Elina Korhonen piti sylissään pientä matkalaukkua, johon hän oli pakannut uuden elämänsä, oppikirjat, muutaman kirjeen ja paljon toivoa. He sanoivat, että tämä koulu tarvitsee uutta verta ja uusia ajatuksia. He eivät maininneet, että järvi tarvitsee myös jotakin. Elinan sanat päiväkirjan ensimmäiseltä sivulta olivat varovaisia, mutta niiden alla tuntui olevan jotakin kätkettyä, jotain jota hän ei ollut vielä uskaltanut kirjoittaa suora. Kun reki viimein pysähtyi kylän laitaan, Elina näki ensimmäistä kertaa talon, josta tulisi hänen työnsä ja yksinäisyytensä koti. Korkea puurakennus nousi rannan yläpuolelle kuin musta lintu, joka oli unohtanut miten siivet levitetään. Ikkunoista näkyi kynttilöiden ja lamppujen lämmin valo, mutta Elina tunsi heti, ettei se valo kuulunut vielä hänelle. Järvi talon takana oli jäätynyt sileäksi, ja sen pinnassa kulki harmaita viiruja, kuin ohuiksi kirjoitettuja lauseita, joita kukaan ei ollut lukenut loppuun. Oven avasi nainen, jonka hiukset olivat tiukasti niskan taakse kootut ja jonka katse oli terävämpi kuin pohjoisen pakkanen. Te olette varmasti neiti Korhonen. Minä olen Olga Rautilo, tämän koulun johtajatar. Kiitos, että otitte minut vastaan. Toivon, että voin olla hyödyksi tytöille ja koko kylälle. Hyöty on tärkeää, ja maine on vielä tärkeämpää. Tämän talon on pysyttävä moitteettomana, sillä kylä tuomitsee nopeasti ja unohtaa hitaasti. Jo ensimmäisistä sanoista lähtien Elina aisti, että johtajatar kantoi huolta jostakin muustakin kuin oppitunneista ja arvosanoista. Olkan äänessä oli piilossa jokin särö, joka muistutti jään sisään kätkeytynyttä halkeamaa. Elina seurasi Olkaa pitkin käytäviä, ja hänen askeliensa kaiku kulki edellä kuin varjo,
joka tiesi reitin ulkoa. Seinillä riippui valokuvia entisistä oppilasryhmistä, mustavalkoisia kasvoja, jotka katsoivat jäykästi kohti kameraa ja jotakin sen ohi. Kuka otti kaikki nämä kuvat? Niissä on jotakin hyvin pysähtynyttä. Pappi ja matkustava valokuvaaja tekivät neille palveluksen vuosia sitten. On hyvä, että jostakin jää todiste siitä, että olemme olleet olemassa. Erään kuvan alla luki 4. luokkaa tarkoittava teksti, mutta kuvassa oli 5 tyttöä, ja yksi heistä näytti siltä kuin hänet olisi liimattu paikalleen jälkeenpäin. Elina ei jäänyt katsomaan kuvaa pidempään, mutta myöhemmin hän kirjoitti siitä pitkästi päiväkirjaansa. En tiedä, miksi juuri tuo kuva jäi mieleen. Se 5. tyttö oli jotenkin liian kalpea, ja silti hänen katseensa oli terävämpi kuin kenenkään muun. Elinan huone oli pieni, mutta lämmin ja ikkunasta näkyi suoraan järvelle. Hän oli kiitollinen lämmöstä, mutta järvi teki hänet levottomaksi, vaikka sen pinta oli tyyni ja peittynyt paksun jään alle. Kyläläiset sanovat, että järvi pitää ääntä talvisin. He kutsuvat sitä lauluksi, mutta minusta se kuulostaa ennemmin varoitukselta. Ensimmäisen yönsä aikana Elina heräsi siihen, että jokin närisi hänen päänsä yläpuolella, ullakon puolella, jonne hänellä ei ollut avainta. Askeleet, jotka eivät kuuluneet kenellekään elävälle, liikkuivat hitaasti pitkin kattoparruja ja sitten jokin raskas kolisi lyhyesti, kuin laatikkoa olisi siirretty. Aamulla Elina tapasi oppilaat luokkahuoneessa, jossa ilma oli kylmästä huolimatta täynnä hengitysten huuruja ja nuorten äänien supinaa. Hänen katsensa etsi sitä, jonka hän oli nähnyt käytävän varjussa edellisenä iltana, pientä ja luokasta erillään seisovaa tyttöä. Hän huomasi tytön takarivin laidassa, kädet tiukasti pulpetin reunassa ja katse lattiassa. Minun nimeni on Liisa. On mukava tavata sinut, Liisa. Toivon, että tunnet olosi täällä turvalliseksi. Sana turvallinen ei sopinut huoneeseen, jossa hiljainen nauru kiersi kuin tuuli ja pysähtyi sen kohdalle, joka oli helpoin kohde. Elina huomasi muiden tyttöjen vilkaisevan Liisaa tavalla, jossa oli liikaa tottumusta ja liian vähän ystävällisyyttä. Tänään luemme runon ja puhumme siitä, mitä rohkeus merkitsee. Rohkeus oli sana, johon hän tarttui lähes vaistomaisesti, tietämättä vielä, miten syvästi se oli sidottu talon menneisyyteen. Päivien kuluessa Elina alkoi nähdä pienen liikkeen, joka toistui uudestaan ja uudestaan. Kun hänen selkänsä oli käännettynä, joku työnsi Liisan kirjaa kauemmas hänen ulottuviltaan tai pyyhkäisi pyyhekumin hänen pöydältään lattialle. Kun hän kääntyi, jokainen tyttö istui suorassa ja viattomana, kuin he eivät olisi koskaan edes kuvitelleetkaan sellaista. Iltaisin Elina jäi usein luokkaan yksin järjestämään kirjoja ja keräämään vihkoja, ja silloin hän kuuli askeleita, jotka eivät kuuluneet lapsille. Käytävästä, ullakolta ja kellarista nousi ääniä, jotka muistuttivat menneiden vuosien askeleita, raskaita, vastuullisia ja väsyneitä. Eräänä iltana hän löysi Liisan vuoteesta jotakin, mikä ei sinne kuulunut. Hän löysi pienen taskukellon, jonka lasio oli haljennut ja jonka viisarit seisoivat pysähtyneenä yhdessä ainoassa kohdassa. Liisa, mistä tämä kello on tullut? En tiedä. Se oli tyynyn alla, kun tulin takaisin pesuhuoneesta. Elina piti kelloa kädessään, ja metalli tuntui kylmältä, kuin se olisi juuri nostettu jään alta. Hän vei kellon oman huoneeseensa ja laski sen pöydälle, mutta yön hiljaisuudessa hän heräsi siihen, että kello tikitti hetken, aivan kuin jokin yritti käynnistää sen uudelleen. Seuraavana päivänä Elina päätti etsiä tietoa talon menneisyydestä ainoalta aikuiselta, joka vaikutti tietävän enemmän kuin tahtoi sanoa. Koulun talonmies Matti oli mies, jonka kasvot olivat kuuneet pakkasessa ja metsässä, ja jonka silmissä oli varjo, joka ei ollut peräisin pelkästä väsymyksestä. Te olette olleet täällä pitkään. Te tiedätte varmasti, mitä kaikkea tässä talossa on tapahtunut. Minä tiedän sen verran, että on asioita, joista on parempi olla puhumatta ääneen. Hiljaisuus ei tee ketään syyttämäksi. Liisa on teloissaan,
ja joku on laittanut jotakin hänen vuoteeseensa. Kello kuuluu yhdelle, joka ei enää nuku tässä talossa. Se kuuluu tytölle, joka katsoo nyt jään alta. Mattin ääni madaltui ja muuttui karheaksi, kun hän lausui nimen, jota kukaan ei ollut sanonut ääneen Elinan saapumisen jälkeen. Hänen nimensä oli Aino. Aino oli ollut yksi tytöistä valokuvassa, se joka näytti siltä kuin olisi lisätty kuvaan jälkeenpäin. Se 5. kasvo, jota selitys ei tarvinnut, mutta jonka totuus vaati. Matti kertoi, että Aino oli ollut hiljainen ja lahjakas ja että hänen ympärillään oli aina kiertänyt kuiskauksia. Tytöt keksivät leikkejä, jotka eivät enää olleet leikkejä. He viivät hänet järvelle erään juhlan alla, kun jää oli heidän mielestään vahva ja järven mielestä petollinen. Yksi rohkeuskoe, yksi juoksu pimeässä, ja sitten jään alla oli hiljaista, kunnes ei enää ollut. Virallinen kertomus oli ollut, että Aino oli yksin kulkenut järvelle ja pudonnut, mutta Matti oli kantanut hänen ruumiinsa ylös yhdessä kyläläisten kanssa. Hän tiesi, että totuus oli toisenlainen, mutta hän oli allekirjoittanut paperin, jossa puhuttiin onnettomuudesta ja yksinäisestä lapsesta. Minä lupasin itselleni, että kertoisin vielä joskus totuuden. Vuodet menivät ja lupaus jäi jään taakse. Elina kuunteli ja tunsi, miten kylmä nousi lattiasta hänen jalkoihinsa ja sieltä sydämeensä. Ainon nimi jäi kaikumaan talon käytäviin kuin askel, joka ei koskaan päässyt perille. Joku kiusaa Liisaa samalla tavalla kuin Ainoa. Jos me vaikenemme nyt, ne olemme osa samaa tarinaa. Johtajatar ei anna sinun sotkea vanhoja asioita uusiin. Hän pelkää enemmän kylän kieltä kuin järven vihaa. Elina lupasi itselleen, ettei jättäisi Liisaa yksin, mutta lupaukset ovat usein kauniimpia sanoina kuin tekoina. Sillä välin koulun arki jatkui ja kiusaaminen muuttui hienovaraisesta näkyvämmäksi. Liisan saappaat katosivat ja hän joutui kulkemaan kylmissä käytävissä ilman kunnon suojaa. Hänen kirjansa kastuivat, vaikka kukaan ei ollut tuonut vettä luokkaan ja hänen sänkynsä siirtyi yöltä lähemmäs ikkunaa, joka veti pakkasesta. Opettaja. Hän seisoo ikkunan ulkopuolella yöllä. Hän katsoo minua jään takaa. Kuka seisoo siellä? Tyttö, jonka hiukset ovat märät. Hän sanoo, että järven alla on rauhallista, eikä kukaan kiusaa siellä. Elina näki telon Liisan silmissä, mutta myös jotain muuta, väsyneen ihmisen kaipuun paikkaan, johon kukaan ei ylety. Se oli sekoitus houkutusta ja varoitusta, jonka ymmärtää vain se, joka on ollut liian kauan yksin. Kun Elina yritti puhua asiasta johtajattarelle, hän törmäsi seinään, joka oli rakennettu maineesta, telosta ja vuosikymmenten tottumuksesta. Tytöt kiusaavat Liisaa, ja järvellä on tapahtunut ennenkin onnettomuuksia. Me emme voi teeskennellä, ettei menneisyys koske meitä. Menneisyys koski meitä, mutta siitä on kauan. Tämä koulu elää lahjoituksilla ja kylän luottamuksella, ja huut voivat tappaa sen nopeammin kuin talvi. Entä jos tyttö kuolee? Entä jos annamme historiaan toistua? On asioita, joista opettaja ei päätä. Sinun tehtäväsi on opettaa, ei lietsoa vanhoja pelkoja. Olkan sanat sulkivat oven Elinan edestä, mutta eivät sulkeneet ovea järveen, joka kuunteli joka yö. Elina kirjoitti kirjeen etelään viranomaisille, kirjeen, jossa hän vihjasi järven alla makaavasta totuudesta ja pelkäsi samalla menettävänsä työnsä ja maineensa. Kun kirje oli melkein valmis, hän näki Liisan tulevan käytävää pitkin, kasvot kalpeina ja silmät laajenneina. He aikovat viedä minut järvelle. He sanovat, että minun pitää näyttää rohkeuteni, kuten Aino ei kuulemma tehnyt. Kuka tämän on sanonut? Kerro minulle nimet. He sanoivat, että jos kerron, silloin olen kavaltaja, ja kavaltajat työnnetään veteen ensin. Elina repi kirjeen kahtia ja sujautti rikkonaiset palat laatikkoon, jossa hän säilytti kirjoitusvälineitään. Hänen kätensä vapisivat, ja hänen lupauksensa suojella Liisaa särkyi yhtä huomaamattomasti kuin jään pinnalle syntyvä hiusalkeama.
Talvi kulki kohti juhlaa, jota kylä odotti joka vuosi. Juhlaa, jolloin järvelle vietiin satoja lyhtyjä ja kynttilöitä. He kutsuivat sitä jäälampun juhlaksi, ja sen sanottiin karkottavan pimeyden ja tuovan valoa lasten sydämiin. On tärkeää, että tyttökoulu näkyy kylälle vahvana ja hurskaana. Kaikki tytöt osallistuvat juhlaan, myös Liisa. Hän ei ole vielä toipunut peloistaan. Hän ei saa mennä ohuelle jäälle. Jää on tänä vuonna vahva. Telko ei saa kasvattaa heikkoutta näihin tyttöihin. Elina tiesi, että jäälle meneminen saattoi olla vaarallista, vaikka jää näyttikin vahvalta. Hän tiesi myös, että suurin vaaran lähde ei ollut huonto, vaan ne, jotka käyttivät huontoa välineenä oman julmuutensa jatkeena. Juhlan aattoiltana Liisa heräsi unestaan kylmä hiki otsallaan ja kuuli ikkunan ulkopuolelta äänen, joka ei ollut Tuuli eikä lapsi. Jää lauloi, ja sen äänen seassa oli kuiskaus, joka lausui hänen nimensä. Hän sanoo, että siellä ei tarvitse enää pelätä. Hän sanoo, että järvi pitää lupaukset paremmin kuin ihmiset. Elina yritti valvoa Liisan huoneen lähellä, mutta väsymys ja pelko sekoittuivat, ja hän nukahti tuolille käytävän seinää vasten. Hän heräsi vasta, kun askelten ääni kulki ohitse keveinä ja silti päättäväisinä, ja hän näki Liisan kulkevan yöpaidassa kohti ulko-ovea. Elina juoksi perään, mutta ovi oli jo auki, ja pakkanen iski häntä kasvoihin kuin varoitus, joka oli tullut liian myöhään. Ulkona viistävä tuuli kantoi mukanaan laulua, jonka lähdettä hän ei ensin nähnyt. Hän seurasi pieniä jalanjälkiä, jotka johtivat pihamalta kohti järveä. Jää oli kuin valkea katu, jota pitkin oli levitetty lyhtiä ja kynttilöitä valmiiksi juhlaa varten. Liisa seisoi jo kaukana lähellä kohtaa, jossa jää näytti tummemmalta ja ohuemmalta. Liisa, tule takaisin. Täällä menee yhtään pidemmälle. Hän sanoo, että minun pitää tulla, jotta kaikki loppuu. Hän lupaa, ettei minua enää satuteta. Elina näki jään alla liikettä, varjon, joka kulki Liisan jalkojen kohdalla ja seurasi häntä kuin varjo toisessa maailmassa. Se ei ollut kala eikä tavallinen heijastus, vaan hahmo, joka oli liian ihmismäinen ollakseen väärinkäsitys. Samaan aikaan hän kuuli takanaan useampia askeleita ja näki kiusaajien tulleen seuraamaan tilannetta, heidän kasvoillaan jännityksen ja pelon sekoitus. Jää rusahti, mutta ei vielä murtunut, ja viima vei mennessään kuiskauksen, jota Elina ei voinut aivan kuulla. Te olette tulleet liian pitkälle tämän kanssa. Jos Liisalle tapahtuu jotakin, se ei ole onnettomuus, vaan rikos. Yksi tytöistä katsoi maahan ja toinen kohti järveä, mutta kukaan ei astunut Liisaa kohti. He olivat oppineet seuraamaan, eivät johtamaan, kun kyse oli vastuusta. Aamun ensimmäinen kalpea valo alkoi hiipiä taivaan reunaan, mutta se ei tuonut lämpöä kenellekään. Silloin rantaan ilmestyi vielä yksi hahmo, mustaan pukeutunut ja kasvoiltaan jähmettynyt. Mitä te teette järvellä tähän aikaan? Palaatte heti sisään. Liisa on vaarassa. Te tiedätte, mitä järvellä on tapahtunut ennenkin. Ne emme puhu vanhoista asioista tytöille. Palataan nyt ja annetaan järven olla järvi, eikä näyttämö tarinoille. Elina ymmärsi, että jos hän tottelee, Liisa jää yksin jään kanssa, ja jos hän uumaa, hän saattaa menettää kaiken, mutta ehkä pelastaa jotakin suurempaa. Se oli hetki, jolloin lupaukset punnittiin eri tavalla kuin lämpimässä huoneessa tehdyt päätökset. Hän astui jäälle määrätietoisesti, ja jokainen askel teki pienen viilon jäätyneeseen hiljaisuuteen. Liisa, katso minua. Sinun ei tarvitse seurata ketään järven alle. Minä en jaksa enää. Jos jään tänne, he eivät lopeta koskaan. Jää heidän allaan valitti syvältä, ja Ainon nimi tuntui kirjoittuvan jään pintaan näkymättömällä musteella. Elina tunsi jalkojensa alla hiushalkeamat, jotka etsivät toisiaan ja muodostivat polun menneisyydestä nykyhetkeen. Yhtäkkiä taskukello, joka oli hänen taskussaan, alkoi tikittää kiivaasti,
vaikka se oli ollut pysähtyneenä siitä lähtien, kun hän oli sen löytänyt. Tikitys voimistui ja täytti hänen päänsä, ja hän tiesi, että aika, joka oli pysähtynyt Ainon kuolin hetkellä, liikkui taas. Hän kääntyi kohti rantaa, jossa kyläläiset olivat alkaneet kerääntyä Matti etumaisena. Pulkaa pois jäältä. Ja ei anna anteeksi eikä se unohda. Et sinäkään ole unohtanut. Sano heidän edessään Ainon nini. Matti katsoi maahan ja kaikki vuodet, joiden aikana hän oli vajennut, istuivat hänen hartioillaan raskaantina kuin lumi koulun katolla. Hän oli Aino ja hän ei kaatanut yksin. Me valehtelimme, jotta koulu säilyisi, mutta Järvi muistaa sen, mitä me emme uskaltaneet. Hänen sanansa kaikuivat rannan ja jään välillä, ja kyläläiset katsoivat toisiaan kuin joku olisi ottanut heiltä suojan olleen pimeyden pois. Johtajattaren kasvot jäykistyivät ja hänen silmänsä kaventuivat, ja se mikä hänessä liikkui, ei ollut huoli lasten hengestä vaan maineesta, joka mureni jokaisen lausutun sanan myötä. Sinä ylität rajasi, neiti Korhonen. Sinä et ymmärrä, mitä nämä pavot ja vahdioitukset merkitsevät tälle kylälle. Ymmärrän enemmän kuin haluaisin. Ymmärrän, että yksi lapsi kuoli ja toinen on nyt vaarassa, koska aikuiset lupasivat vaieta. Järven päällä päästi syvän, pitkäkestoisen äänen, joka kuulosti enemmän huokaukselta kuin halkeamalta. Liisan alla olevat viirut yhdistyivät ja veden musta sävy syveni. Elina ymmärsi, ettei voinut enää pyytää muita tekemään päätöstä hänen puolestaan. Hän astui Liisaa kohti, vaikka jokainen askel lähetti säröjä ympäri jään pintaa. Liisa, ota käteni. Minä vien sinut pois täältä ja minä puhun siitä, mitä täällä on tehty. Sinäkin lupasit, Kerö. Olai. Sinä lupasit, että et jätä minua yksin, mutta sinä revit kirjeen. Elina pysähtyi ja kylmä nousi veden läpi luihin asti, vaikka Lea oli yhä hänen allaan. Hän tajusi, että lupaukset eivät unohdu, vaikka sanat revittäisiin, ja että Aino, josta kukaan ei ollut puhunut, kuunteli jokaista rikottua lupausta. Yhtäkkiä hän ei puhunut enää pelkästään Liisalle, vaan kaikille lapsille, jotka olivat kulkeneet tämän talon käytäviä. Minä tein virheen, kun pelkäsin enemmän työtäni kuin totuutta. Mutta tänään minä en pelkää enää. Jää heidän allaan vastasi, ja halkeama, joka oli seurannut Elinaa, erkani Liisan kohdalta ja jatkoi matkaa toisaalle. Se kulki kohti rantaa, kohti paikkaa, jossa Olka seisoi liian lähellä veden rajaa. Olka ei ehtinyt nähdä, miten halkeama saapui hänen jalkojensa juureen. Maa, joka oli ollut kova, muuttui liukkaaksi, ja hetken ajan hän horjahti kuin olisi yrittänyt paeta omaa varjoaan. Tämä on hiitta. Järviä on vain järvi, eikä se tuomitse ketään. Silloin jää murtui hänen altaansa ja hänen sanansa katkesivat. Vesi otti hänet vastaan kylmänä ja puhtaana, ja pinnalle jäi vain lyhtyen värisevä valo, joka heijastui pirstoutuneista jääkappaleista. Elina tunsi, kuinka jää hänen allaan taipui, mutta ei murtunut. Hän sai Liisan käden omaansa ja veti hänet kohti rantaa, jossa Matti ja muut kyläläiset ojensivat käsiään. Meitä menännyt. Jos saamme heidät pois, ehkä järvi tyyntyy. He onnistuivat vetämään sekä Elinan että Liisan kovalle maalle, ja jään laulu vaimeni hiljalleen, kuin se olisi saanut sen mitä vaati. Olka ei noussut enää pinnalle, ja Ainon nimi leijui ilmassa, vaikka kukaan ei sitä sillä hetkellä lausunut. Myöhemmin Elina kirjoitti päiväkirjaansa, että järvi otti sen, jonka oli kauan sitten valinnut, mutta säästi ne, jotka vielä saattoivat muuttaa tarinan suuntaa. Hän kirjasi muistiin Olkan kuoleman ja sen, että virallinen selitys puhui jälleen onnettomuudesta, vaikka totuus oli kertaalleen jo kerrottu. Minä en voi pakottaa heitä kuuntelemaan. Mutta voin pakottaa itseni puhumaan. Elina päätti lähteä koulusta heti keväällä, kun jää suli ja tiet avautuivat. Hän kirjoitti uuden kirjeen viranomaisille ja lähetti sen etelään, vaikka tiesi, että se saattoi kadota papereiden väliin. Päiväkirjan viimeiset sivut olivat lyhyempiä, mutta tiiviimpiä.
Elina kirjoitti Liisasta, joka sai mahdollisuuden aloittaa uudessa koulussa kauempana järvestä, ja Matista, joka oli vihdoin sanonut Ainon nimen ääneen muiden kuullen. Yhdelle sivulle, melkein marginaaliin, oli kirjoitettu lauseet, joka jäi kesken. Jos kukaan ei enää puhu Ainosta, järvi löytää omat sanansa. Musta oli levinnyt, kuin siihen olisi tippunut vettä eikä loppua voinut enää lukea. Päiväkirjan välistä löytyi kuitenkin pieni paperiliuska, johon oli kirjoitettu lapsenomaisella käsialalla pyyntö, joka muutti sävyn. Paperissa luki, että Ainon nimeä ei saanut unohtaa, mutta siitä ei saanut tehdä tekosyitä uudelle julmuudelle. Sara pysäytti lukemisen hetkeksi ja antoi hiljaisuuden täyttää ullakon. Älä anna heidän unohtaa minua, mutta älä tee minusta heidän kaltaistaan. Näin tässä lukee, ja oli kirjoittaja kuka tahansa, se kuulostaa Ainolta. Sara sulki päiväkirjan hitaasti ja ullakolla oli hetken ajan sellaista hiljaisuutta, joka tuntuu selässä asti. Live-lähetyksessä kat hiljeni sekin ja ruudun laidalle ilmestyi vain yksittäisiä viestejä, joissa mainittiin nimet, järvet ja lupaukset. Tämä ei ollut pelkkä kummitustarina. Tämä oli kertomus lupauksista, jotka rikottiin, ja nimistä, jotka melkein vaiettiin. Sara hengitti syvään ja katsoi kameran linssiä, joka tuijotti häntä takaisin kuin musta silmä. Hänen takanaan vanhan hyllyn päällä taskukello makasi yhä siinä, mihin hän oli sen laskenut. Silloin kello alkoi tikittää selvästi kuuluvasti. Sen viisarit, jotka olivat olleet pysähdyksissä ajassa 15:17, nyt kähtivät eteenpäin ja pysähtyivät uuteen hetkeen, joka kuului tähän yöhön eikä menneeseen kuolin hetkeen. Kuulitteko te tuon? Kello, joka oli pysähtynyt, käy taas. Hat täyttyi nopeasti ja viestit vyöryivät ruudulla, vaikka Sara ei ehtinyt lukea kaikkia. Joku kirjoitti näkevänsä Saran takana seisovan tytön, jonka hiukset näyttivät märiltä, ja toinen väitti kuulevansa veden kohinaa, vaikka huoneessa ei ollut vesiputkea. En tiedä, mitä teidän ruudullanne näkyi. Minun ruudussani näkyi tämä ullakko, järven tumma varjo ja teidän nimenne kaatissa. Sara katsoi sivulleen peiliin, joka oli jäänyt vanhan kaapin päälle ja näki omat kasvonsa väsyneenä, mutta elossa. Hetken ajan hänen vieressään heijastui toinen hahmo, kaltea ja hiljainen, mutta kun hän käänsi päätään, ullakko oli taas tyhjä. Minä en aio tehdä tästä pelkkää viihdettä. Minä lupaan, että mainitsen Ainon nimen, kun puhun tästä talosta ja tästä järvestä. Hänen sanoessaan sanan lupaan taskukellon tikitys hidastui, kuin se olisi tyytynyt siihen, että joku vihdoin vastasi sen hiljaiseen kysymykseen. Sara ei voinut tietää, uskoko kukaan hänen lupaustaan, mutta ehkä se ei ollutkaan tärkeintä, vaan se, että lupaus oli lausuttu ääneen. Nyt tämä tarina on kulkenut hänen suustaan sinun korviisi ja Ainon nimi on nyt myös sinun muistissasi. Järvi ei voi enää sanoa, että kaikki ovat unohtaneet. Kiitos, että kuuntelit tämän tarinan aivan loppuun asti. Jos tämä kertomus kosketti sinua tai sai sinut vilkaisemaan olkasi yli, paina tykkäysnappia ja tilaa tämä kanava, jotta et menetä seuraavia öisiä vierailuja. Kirjoita kommentteihin, mitä ajatuksia tarina sinussa herätti, millaisia lupauksia sinä olet joskus rikkonut tai pitänyt ja mitä nimiä sinä et halua unohtaa. Videon oikeassa alakulmassa näkyvästä QR-koodista tai videon kuvauksen linkistä voit halutessasi tukea kanavaa lahjoituksella, jotta voimme jatkaa tällaisten pitkien ja huolellisesti kerrottujen tarinoiden tekemistä. Kuvauksen linkeistä löydät myös muiden sarjojen jaksoja, jotka vievät sinut aivan toisenlaisiin maailmoihin ja varjoihin, jos haluat jatkaa matkaa tämän yön jälkeenkin. Toivotan sinulle rauhallista yötä, mahdollisimman lempeitä unia ja rohkeutta kohdata myös omat varjosi. Tuethan takaisin seuraavan tarinan pariin, sillä jossakin toinen talo ja toinen järvi jo odottavat, että niidenkin tarina kerrotaan.